Tämä opinnäytetyö kertoo Mustialan mallista, joka on tämmöinen yhteisöllinen toimintatapa, mikä on syntynyt Hämeen ammattikorkeakoulun biotalouden koulutus- ja tutkimuskeskuksen ihan tämmöisen yleisten kehittämistyön myötävaikutuksena, näin voisi sanoa. Ja yksi erittäin keskeinen tekijä tässä on ollut se, että yksi työntekijä asuu tuolla Suomenlahden toisella puolella ja aikanaan niin yhteydenpitoa ja yleensä kommunikoinnin helpottamiseksi otettiin käyttöön Skype, ja sitä kautta tapahtuu vieläkin tosi paljon tätä puheluita ja kehittämistä ja yhdessä tekemistä, chattailyä ja niin poispäin. Ja muut keskeiset välineet tässä on erityisesti noin Googlen työkalut, eli käytetään Google Drive ja Google Documents ja Google Sites ja kalenteria ja tämmöinen yhdessä tekeminen, avoimuus, kaiken jakaminen toisten kanssa on tässä myöskin merkittävää. Ja tätä mallia kutsutaan Mustialan malliksi erityisesti sen takia, että Mustialan työntekijät on ollut tässä keskeisessä asemassa tämän kehittämisessä ja ovat ottaneet sitä erityisen aktiivisesti käyttöön. Se ei kuitenkaan tarkoita sitä, ettei muissa yksiköissä sitten käytettäisi tätä mallia myöskin. Ja sitten kun ajatellaan tämmöistä yleistä kehittämistyötä ja uuden ideointia ja tekemistä, niin sehän vaatii sitä, että löytyy semmoiset sopivat ihmiset. On erilaisia ihmisiä, on niitä aloittajia ja puurtajia ja ideoijia ja kehittäjiä ja loppuunviejiä. Eli kaikkia tarvitaan. Eli yksi kun alkaa, toinen jatkaa siitä. Ja kun ihmiset on hitsautunut hyvin yhteen, niin se jatkumo toimii hyvin sitten sitä kautta. Ja tämmöisessä mallissa niin mä oon itse tähän tullut mukaan tekemään näiden ihmisten kanssa töitä vähän myöhemmin. Olen kuitenkin päässyt tähän ihan sujuvasti mukaan, eli sitten näiden verkkotyökalujen, välineiden ja mobiililaitteiden avulla niin pystytään tekemään töitä eri paikoista yhdessä. Ja tämä sama malli on käytössä sitten myöskin opetuksessa, eli se mahdollistaa kätevästi tuon etäopetuksen. Opiskelijat voi osallistua opetukseen sieltä, mistä se on kaikkein helpointa heidän kannalta. Ja esimerkiksi kotoa pystyvät tekemään sitten opintoja ja kuuntelemaan luentoja ja osallistumaan ja tekemään ryhmätöitä. Ja se sitten taas helpottaa heidän opintojen etenemistä ja esimerkiksi matkoihin ja muuhun kuluu paljon vähemmän aikaa. Mutta tutustukaa tähän työhän tarkemmin täältä ja löydätte sieltä opinnäytettyä sivulta sitten tarkempia kuvauksia tästä.